Hei kaikille ja tervetuloa uuden musiikin kilpailun äänestyssimulaatioon, jota isännöi ESC Giorgio. Tänään selviää, kuka on meidän voittajamme tänä vuonna. Tulos on teidän, yleisöäänestäjien sekä 7 kansainvälisen jurujäsenemme päätettävissä. Mutta ennen kuin kuulemme heidän äänensä, muistellaan vielä kerran tämän vuoden 7 kilpailevaa kappaletta, vaikka olenkin melko varma, että muistatte ne jo. Sitä takaisin hän antanut ei. Lululai, lululai, lululee. Järkyy, sydän ja vuoretkin järkyy. Ihan sama mä selvisin, kun äidin kaudenkin. Ratkaisin eestä ja sivulta katkaisin. Takatukka, takatukka, takatukka. Well, hello lovely people, this is your boy Oz. I'm so happy to be one of the juries for Eurovision Giorgio, and here we go, and let's make some predictions for UMK 2026, which is, by the way, a very good UMK. My 8 points go to Kiki. My 10 points go to Etta, and my 12 points and my heart goes to be honest, it was obvious, Linda and Pete and their amazing song. I think if they win UMK, there is also a chance for them to do really well on Eurovision. But thank you so much all, and I hope you have an amazing Eurovision 2026 season. I love you. Hi Suomi, hi everyone, this is Xavi from the sunny Barcelona. Thank you Giorgio for having me as a Spanish jury, it's always a pleasure. But now, my top 3. 8 points go to Rako Dinkipe. My 10 points go to the Enking team. And finally, my 12 points go to my guilty pleasure. Etta with $1 Million Smile. Thank you so much. Bye bye. Hello guys, this is Yana Official Music, and what an incredible selection for UMK this year. Truly every artist is absolutely amazing. It was really difficult to decide who I'm gonna give the 12 points to. So we're gonna start off with my 8. My 8 points go to Catchy Cherry Cake. The next one might be a shocker for a lot of people, but it was actually so hard to decide. I think both of these songs deserve 12 points, but the 10 points have to go somewhere, and it is going to Linda and Pete. Finally, the 12 points are going to Kiki! Woo! I'm not gonna even try to pronounce the names of the song because I know it's gonna be bad. You guys in Finland are absolutely amazing, and I love every single song. I wish you all the best in the finals, and may the strongest win. Bye! Hello guys, my name is Filipe, I'm Pip Sesc and I'm calling from Portugal. First of all, Giorgio, thank you so much for the invite to participate in this simulation. And well, here are my first points for UMK. My 8 points are going to Etta with the song $1 Million Smile. My 10 points are going to Kiki with Rakonde Kipe. And then my 12 points are going to the song from Linda and Pete, Making 18. Thank you so much, and I'll see ya. Hi everyone, this is Euro Melody calling as the Romanian jury. We are here to present our
points for the UMK National Final 2026. By the way, thank you, Giorgio, for having us. So, our 8 points go to ETA! Our 10 points go to Kiki. And finally, our 12 points go to Peter and Linda! Hello Gio, thank you so much for having me, and thank you Finland for another crazy year with UMK quality. I've been mind blown as always, and I'm honored to represent the Norway points to our brothers Finland. So I'll present my top 3 points, but before I do that, I urge you all to go into vibeprofit.com if you would like to compete in Eurovision predictions. It's a new platform, vibeprofit.com, and you can go in and send your prediction for how you think the UMK 2026 final is going to go down. Okay, but now my 8 points go to Kiki, with a name I cannot pronounce. Congratulations! My 12, well, not my 12 yet, my 10 points go to, maybe a little surprise, but it is Linda Lampenius and Pete Parkkonen with Leikenheiten. I think this might win though, but yeah, there's another very good song. But yeah, I can't wait to watch this song live. But my 12 points and my 12 points from Norway goes to no other than Antti Palanen with Takatuka, because it makes me so happy. So I hope you enjoy the show. Thank you so much for arranging this, Gio. Super fan of your channel, and hope you're having a nice night. Can't wait to see the results. Bye! Hello! Good evening Europe, good morning Australia. It's Poland calling. My name is Piotrek and I have the big pleasure to be Misja Eurowizja spokesperson, because yes, Georgia invited us, our team, to be a Polish jury in your voting. Thank you so much for that. It's always a huge pleasure for us to vote in your channel, in your votings. But now it's time not for my blah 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 blah, but for the points, the most important thing. So the top 3 is our 8 points are for Cherry Cake. 10 points are for Pete and Linda with the song I cannot pronunciate, and 12 points, the squad, 12 punktów z Polski, are going to Takatuka and Antti. Congratulations and good luck for all of the participants. Bye bye. Ja siihen päättyvät raatiäänet. Ruuduillanne näette nyt tämänhetkiset tulokset. Viimeisellä sijalla on tasapeli, Komiat ja Sinnika Monte vain 12 pisteellä. 5. sijalla on Chachi 40 pisteellä. Juuri 3 parhaan ulkopuolelle jää Antti Paalanen 44 pisteellä. Ja nyt raadin top 3. 3. sijalla Ehta 48 pistettä. Toisena tällä hetkellä Kiki 62 pistettä. Ja kärjessä 14 pisteen erolla Linda ja Pete 76 pistettä. Ennen kuin siirrymme illan jännittävimpään hetkeen, yleisöäänten paljastukseen, kuunnellaan kappaleet vielä kerran. Sitä takaisin hän antanut ei. Lululai, lululai, lululee. Järkyy, sydän ja vuoretkin järkyy. Ihan sama mä selvisin, kun äänitä rakaudenkin vei. Ratkaisin eestä ja sivulta katkaisin. Rakatukka, takatukka, takatukka. You know, baby, like it like
ennen kuin aloitamme yleisöäänten julkistamisen, haluamme muistuttaa. Tämä ei ole ennustus. Tämä on fanien tekemä äänestyssimulaatio ihan vain huvin vuoksi. Näin yleisöäänet julkistetaan. Aloitamme juryäänestyksen viimeiseltä sijalta ja etenemme kohti kärkeä, kunnes paljastamme juryvoittajan yleisöpisteet. Viimeisenä juryssä oli komiat 12 pisteellä, tasapisteissä Sinikka Monten kanssa, ja etenemme siitä ylöspäin aina Linda ja Peteen asti, joilla on 76 pistettä. Joten aloitetaan. Komiat, saitte juryilta 12 pistettä. Yleisö on päättänyt antaa teille 48 pistettä. Sitä takaisin hän antanut ei. Lululai, lululai, lululei. Onnittelut! Se nostaa teidät yhteensä 60 pisteeseen ja tällä hetkellä 3. sijalle. Seuraavaksi Sinikka Monte. Tarvitsette 64 pistettä siirtyäksenne kärkeen. Yleisö on päättänyt antaa teille 27 pistettä. Seuraavana Chachi. Sait juryilta 40 pistettä. Yleisö on päättänyt antaa sinulle 51 pistettä. Ja sillä siirryt tämän hetken johtoon. Hienosti tehty, Chachi. Seuraavana Antti Paalanen. Sait juryilta 44 pistettä. Yleisö on päättänyt antaa sinulle huimat 114 pistettä. Ratkaisin eestä ja sivulta katkaisin. Wow! Antti siirtyy johtoon yhteensä 148 pisteellä. Vielä 3 kappaletta jäljellä. Etta, olit juryäänestyksessä 3. Yleisö on päättänyt antaa sinulle 66 pistettä. Onnittelut. Sydän ja vuoretkin järkyy. Ihan sama mä selvisin, kun äänitä. Se nostaa sinut tällä hetkellä 2. sijalle. Nyt Kiki. Tarvitset 87 pistettä ohittaaksesi Antin ja siirtyäksesi johtoon. Olemmeko valmiita? Kiki. Yleisö on päättänyt antaa sinulle 192 pistettä. Mikä pistemäärä? Kiki siirtyy johtoon upealla tuloksella. Mutta vielä yksi artisti on jäljellä. Aivan oikein. Linda ja Pete eivät ole vielä saaneet yleisöpisteitä. Yksi asia on varma. Tämän illan voittaja on jompikumpi teistä. Olemmeko valmiita selvittämään voittajan?
Linda ja Pete, olette tietenkin juryäänestyksen voittajat. Kiki on tällä hetkellä johdossa 254 pisteellä. Ohittaaksenne hänet tarvitsette vähintään 179 pistettä. Linda ja Pete, nyt on aika paljastaa teidän yleisöäänituloksenne. Valmistautukaa vastaanottamaan. Yleisöltä 384 pistettä. Meillä on voittaja! Yhteensä 460 pistettä. Linda ja Pete voittavat äänestyssimulaation. onnittelut voittajille. Kiitos kaikille katsomisesta. Muistakaa tykätä videosta ja jättää kommentit ja kertokaa, olitteko samaa mieltä tuloksesta. Nähdään seuraavassa simulaatiossa.